No niin, morjesta vaan taas ja tervetuloa uuden Food Draft Glory-jakson pariin. Meillä on nyt kahden draftin voittoputki päällä ja jos satuu tällä kanavalla, niin tilaa ihmeessä se kanava ja vaikka et olisikaan uusi, niin hittaa tykkäysnappia, olisi tosi mahtavaa. Team of the Week on edelleen sama kuin aiemminkin. Ihan vaan mietin, miten me voitaisiin valita seuraavaksi, että toi Nainkolan, sitä mä kyllä haluaisin. Tosin se on vähän sääli sitä, että se on niinku CF, että se on vähän drafti silleen ihkeä saada. CF vissiin voi tulla, voiko muuten CF tulla strikerin paikalle niin draftivalinnaksi, että jos niin kuin tässä on striker-valinta, niin voiko siihen tulla CF vai pitääkö se olla niin CF paikalla? Mä en ole ihan sata varma. Ja sitten täällä on myöskin toi Leva, jompikumpi niistä tosiaankin saada draftissa, jos niin kuin tulee valintoja. Ja riippuu nyt jotenkin Kemistäkin. 20 itemiä on myynyt tosissaankin, tässä on ihan perussopimuksia, mitään ei mitään sen kalliimpaa, fitnessejä. Niitä myy yhteensä 4, tai siis kaikki mitä mä nyt sainkaan viimeksi päkeistä. Ja joo, lähdetään tästä vaan tekemään uutta draftia sitten pidemmittä puheitta. Eli 15 tonnia coinsseja, kuten aina, formationit tulee tässä. Ei ole mitään oikein kauhean hyvää. 5-3-2, 4-4-2 flat. Pitäisikö ottaa ihan perus 4-4-2? Nämä on tosi nihkeet vaan. 4-2-2-2 on tavallaan ihan ok, mutta tämä on aika vaikea tehdä silleen tiimeä. Tai siis jos noi camit, jos sinne ei tule mitään hyviä, tämä formation kusee aika helposti. Kun sit taas tämä on hyvin solidi taktiikka, ei mikään missään nimessä on mun lemppari ja vähän ehkä turhan tylsä. Mutta tällä voi silti mennä ihan ok, että mä otan ihan perustaktiikkana sen. Sit kapteenit, 94 Ibra, Ruthalit, joo, mä en edes mieti toista kertaa. Vihdoin me saadaan joku legenda, meinaan niinku tästä uudesta legendakattauksesta, missä on Pelet, Halitit ja näin poispäin, George Bestia, mitä siellä onkaan. Niin mä en oo nyt sanonut vielä kertaakaan niinku niistä yhtään legendaa, nyt vihdoinkin tulee ja ehkä jopa niistä paras. Nimittäin Pele, se on ehdottomasti tosi hyvä pelaaja Fifassa, mut Ruthalit, jotenkin se vaan, kun mä oon pelannut siellä aiemminkin drafteissa, siinä on semmonen tietty juttu, mitä se tuo, se on parempi, mitä sen statsit sanoo, vaikka ne statsitkin on ihan huikeet. Mutta siis vaikkapa se niin kuin uusi Inform Keita, se Bundesliigasta, sen statsit on aika tasainen tämän Halitin kanssa. Mä voin vakuuttaa, että tää pelaa paremmin pelissä. Mä voin vaan vakuuttaa sen. Että tää on ihan hullua, ja tässä legenda profiili pelannut muun muassa Milanissa, Sampdoriassa, Chelseassa ja näin poispäin. Voitte pistää paussia ja lukea tämän, jos teitä kiinnostaa, mutta mä nyt en kuitenkaan lue sitä ääneen. Et joo, siitä vaan aivan loistavasti alkaa tää draft, niin kuin ehkä jopa pelin paras CM. Ja taas kerran voidaan niin kuin väittää, että siellä Nainkolanilla on niin kuin paremmat statsit, mutta en sit tiedä, että kumpi on parempi pelissä. Pogba on myöskin huikea, samoin toi Vieira. Siinä nyt on ehkä pelin parhaimmistoa ainakin niin kuin kaikki ne 4 CM:nä. Tänne sitten tulee paljon special-kortteja, Gomezia, Immobile ja Giuliano. Tää Giuliano on ihan mielenkiintoinen, sitä en kiistä. Virtahden skillit, hyvä dribbling, pace, shooting, passing ja physicalkin on ihan nice. Tässä on vaan riskinä se vähän, että onko tää niinku helppo linkata, että Zenit on tosi meh. Brassi, se on mahdollista siis linkata, että jos tulis vasempaan laitaan Neymar, taas vasen striker ja sitten vaikka vasen CM Ruthalit. Sitten tälle sais ainakin OK chemistrin. Ja mä en oo pelannut täällä vissiin koskaan vielä millään tän Giulianon versiolla, en ainakaan nyt niinku heti muista. Että tavallaan mua niinku niin paljon kiinnostaisi pelata tällä, että mä otan Giulianon tästä. Se voi jopa toimia itse pelissä, jos niinku saan ylipäätään sen avaukseen. Tänne nyt tulee huonompia valintoja, Dos Santosia, Helleria, Ramosia, Widmeria tai Rissee. Mikään ei linkkaa niinku tohon Giulianoon, joten tossa on Shadowia ainakin tällä Rissellä. Ja kukaan näistä ei päätyisi avaukseen, ellei mulla käy tosi huonosti. Et mä otan sen tekemään Shadowin tosta. Mun piti itse ottaa ehkä Striker, mutta mä nyt otin RP:n, tänne toi Toty Dani Alvesia. Se olisi Prassi, pitäisi tuo Prassi-linjaa yllä, mikä meillä on tuolla Giuliano valmiiksi. Periaatteessa Dani Alves ei olisi mikään paha. High-low, se on vähän siinä heikko juttu. Mitään muuta heikkoa tässä koko äijässä ei olekaan, että kyllä mä tosta Danin otan. Ja sit vasenta strikeria, nyt tähän joku hyvä kärkikaksikko, Levando, yes, se Ratchanainkolan tulee kun tuleekin tänne strikerin paikalle. Eli samalla myöskin vastaus siihen mun kysymykseen, eli kyllä, CF ja voisi ottaa strikerinkin paikalla draftissa. Ja toi, haluanko mä tätä kärjessä peluttaa, niin en osaa sanoa. Toisaalta sitten taas tän statsit kyllä soveltuu mille tahansa pelipaikalle, jos niinku ihan realisteja ollaan. Ja koska meillä on tosta Kaltsovasta Danielis myöskin ja niinku Ruthalit auttaa linkkaamaan niinku mitä tahansa, niin kyllä mä Nainkolanin otan tästä. En tiedä tiputanko sitten pelissä CM vai pidänkö kärjessä. Tää voisi olla mielenkiintoinen strikerinkin, mutta sitten taas CM:nä niinku miettikää näitä kahta äijää CM-kaksikkona. Ihan hullua. Mitä sitten tulee tänne? Kante, Parolo. Musta tuntuu, että mä pysyn tässä Calcio-linjassa ottaen Parolon. Se olisi varmaan fiksuinta. Kante on ihan nice, mutta en mä sitä oikein tähän draftiin silleen tarvii. Ja sitten LM. Tähän joko se Neymarin informi on ainakin LM, mutta sitä ei tuu. Eikä tuu Calcio-altakaan. Tässä on Hunteria tai Shadowia. Entep on paljon parempi pelaaja kuin tää Baili mun mielestä. Entep on niinku silleen monipuolinen, se on vahva ja tälleen. Joo, mennään siis täällä. Shadow on siis niinku se pääjuttu, minkä takia mä kuitenkin valitsen sen. Ja LPX Inform Alexandro olisi kova, tai normi Alexandrokin kelpaa.
ei tule Calçoata, tulee sitten Brasilia tää Dalbertti. Tää voisi toimia siinä mielessä, että tää niin kun, jos toi vasen CM olisi vaikkapa Neymar, tää sitten tää Dalbert äijä tonne vasempaan, eli siis LBX ja sitten Giuliano Strikeri. Siinä voisi olla idea, no otetaan tää, täällä on myöskin Shadow, että sillä on joka tapauksessa käyttöä. Ja sitten eka topparia tänne näin, mitä tulee, joku hyvä Calçoa-toppari olisi ideaali. Benatia, joo, en, se on näistä ainoa Calçoasta kaikkein fiksuin siis mun mielestä. Ja kuka Benatian kaveriksi tulee tänne? Hopeajamppoja, okei. Tossa ei ole Calçoata, löytyy Hunteria. Löytyy myöskin Ranskan liigaa, ja meillähän on tossa Ranskan liigaa Entep sekä toi LB. Mutta haluanko mä jatkaa sitä linjaa, niin en välttämättä. Että tässä mä näin fiksupana mennä vaan tällä Hunterilla ja tuolla Vasinilla. Ja sitten Veskaksi, Calçoa on hakusessa. Handa olisi kova, ja se sieltä myöskin tulee just viimeisenä valintana. Samir Handanovic, loistava Veska mun mielestä. Toki jakaa mielipiteitä tänä vuonna, mutta mä siis menen sillä ehdottomasti. Ja joo, tästä on nyt muodostumassa tällaista Ruudhallit, Calçoa, Brassi, Ranskan liiga, jotain tällaista. Et ideaalitilannehan on, mä vaihdan näitten paikkaa, se tiputtaa vielä kemistriä, mut auttaaks tää, se pitää samana. Niin ideaalitilanne tässä olisi se, että tähän joku Calçoa-toppari, Calçoa-RM ja sit tänne Neymar. Sitä mä niinku hakisin ennen kaikkea. Et Neymar sais niinku full chemistryn ja tää Brassi LB on ihan pelutettava. Toki Alexandro olisi vielä parempi tähän, niinku linkkaisi myöskin tohon Benatiaan, mut se ei oo mikään ihan pakollinen. Ja mä tätä Giulianoa tavallaan haluaisin peluttaa kyllä niin kuin ihan avauksessa. Tää on siinä mielessä ihan mielenkiintoinen kaveri meinaan. En sit tiedä toimiiko itse pelissä, mutta taisi ihan hauska peluttaa avauksessa. Ja sit jos mä saan joku hyvän strikerin, mä teen ehkä niitä tiputan Nainkolan itse pelissä CM:ksi ja otan sit vaikka Ronaldon kärkeen tai jotain tällaista. Mitä nyt tuleeka vaihtopenkille? Mut lähetän tästä vaihtoveskasta tänne vaan Klaavo, olisi kiva. Muuten aika irrelevantti sinänsä. Joe Hartia, mutta meillä on jo Handanovic. Mä en usko, että mä tarviin Hartia. Joten mä otan tosta ton Klaavin Patriciolta. Ja sitten eka vaihtopuolustaja, tää on nyt tärkeä. Tuleeko tähän Calçoa-topparia? Ei tule. Okei, me saadaan Thomas Ranskan liigaa. Se saa tohon... Okei, se saa vaan keltaisen linkin tohon meidän LB-hen, mutta tuo silti kemistriä. Medium high, 6'4", vasenjalkainen. Tää ei ois mitenkään hassumpi silleen. Hyvä defending, hyvä physical. Pace on ihan keskiverto, plus täällä on Hunter. Joten mennään tällä, heitetään se tähän ja vaihdetaan näitten paikkoja. Tulee plus 15. Noni. No kyllä tää tälleenkin menee, ei tää Ranskan liigakaan mikään huono tässä on, jos on pakko. Nyt enää niinku tää RM, tänne nyt ehdottomasti tarvitaan joku Calçoa-laituri, ei niinku... Tai joku parempi ainakin, joka linkkaais edes vähän. Tänne ei tuu mitään hyvää, okei. Muniesalla on Shadow, ja joo. Otetaan siis Muniesa. Ja sit eka keskikenttä, tähän RM, jotain hyvää RM, mikä linkkaa. Lamela, meillähän ei oo argentinalaisia tossa, ei. Että... Henri Mkhitaryan tosi hyvä vaihtopelaaja. Ja Carrasco ei käyttöä. Varmaan toi Mkhitaryan olisi sinänsä hyvä, että toi... Niin, miksei? Miksei on oikeastaan kysymys. Paitsi sit taas Casemiro tarjoaa vaihtoehdon. Tää on nyt vähän ehkä kaukaa haettua vielä. Mut okei, se ei kyllä toimi. Mä en edes sano, mitä mulla oli mielessä. Otetaan Mkhitaryan, se on tosi hyvä supersopi viimeistään. Ei se tuskin avauksen kuitenkaan linkkeen puolesta. Ja mitä tulee sitten tänne? Come on! Aika turhia äijä silleen loppupeleissä. Castillejo, Sanchez, Hurmasi, Aguino tai Kolar. Tässä on Shadowia, mutta meillä on Shadowia valmiiksi. Okei, niitä on vaan yksi vaihtopenkillä. Ja avauksessa on Entepillä, että olemme meidän RM:llä. Ehkä yksi Shadow olisi vielä niin kuin, ehkä yhdellä olisi vielä käyttöäkin. Eli kaipa me voidaan tämä nimi on Hurmasi ottaa, kun emme ole mulkanne mitään käyttöä. Mutta edelleen, George Best olisi mutta ihan täydellinen niin kuin oikeeseen laitaa, linkkaisi tosi hyvin. Lukas Kiesa, siinä mielessä se linkkaa ainakin Dani Alvesiin, saa teidän keskivertokemistrin. Ja toi Nainkolan saa kutosen, se menee silleen, jos se ei ole parempaa. Lukas on myöskin Brassi, eli periaatteessa mä voisin ehkä kääntää ton Giulianoinkin. Mä voisin ehkä kääntää näitä itseasiassa päittäin Giulianoja noin. En tiedä auttaako se mitään. Onko tässä mitään muuta? Coutinho vasempaalla. Itse asiassa Coutinho on, se menisi kans, paitsi me tarvitaan kyllä enemmän tuota oikeaa laituria kuin Coutinhoa. Joo. Mä näen fiksuimpana ottaa Lukasin tästä. En tiedä teenkö virheen, mutta mä uskon, että on oikea ratkaisu. Ja kun mä laitan sen tänne, se tuo plus 2 kemistriä. Ja auttaako sitten näitten kääntäminen mitään? Se taitaa pitää ihan samana. Joo, ei se kyllä muokkaa mitään. Pistetään vaan tälleen toisinpäin. En mä tiedä, ei sillä ole niin väliä oikeastaan. Ja sitten tähän seuraava pelaa. Tähän tulee joku hyvä. Joku Ronaldo vaihtopenkille olisi ihan ok. Alexandro tulee myöskin. Bale olisi ok vaihtopelaaja.
Mut mä otan ehkä Aleksandron, ei kun niin, se ei sit tuo tota linkkiä tuolle meidän topparille. Joo, Aleksandro ei käy enää. Et mä otan sitten Bailin. Bail käy siinä mielessä, jos en mä saa niinku muuta. Mä voin heittää Nainggolanin alkuun CM-ksi. Niin sit ois Nainggolan ja Ruud hallitossa keskuntassa, se ois niinku ideaali tilanne. Ja sitten Bail Giuliano kärjessä. Sitä mä varmaan tässä haen. Että tässä on vielä 5 reservipelaajaa valitsematta. Tänne jotain parannuksia voisi tulla. Se George Best olisi ehkä kaikkein paras mennä linkkeen puolesta. Mertenssiä tarjoaa, se menisi kyllä oikeeseenkin laitaan kaiketi. Joo, se saa ainakin Nainggolaniin vihreät, se tois Nainggolanille full chemistryn. Joo, kyllä mä Mertenssin otan tästä. Ja mitä jos mä laitan sen avaukseen? Tuo +3, joo. Mikä Mertens, niin kuin Mertens saa itse 3 chemistryn, tota mä ajattelinkin. Paitsi, että jos mä nyt käännän... Jos mä laitan Mertenssin tänne... Lukasin tänne ja vaihan Nainggolan ja Giulianon. Nyt on 89. Mikä meillä oli se alkukemi? Se oli 90. Mä näen ehkä ton silleen fiksumpana loppupeleissä. Et sit saa ainakin kaikki ihan ok kemit. Mertens tänne, Nainggolan tänne ja sit se Lukas. Koska nythän kenenkä kemi ei oo mitenkään hirveen. Niin auttaaks tää vielä? Se ei auta, okei. Okay. Eiku niin, sit tää kärsii, joo. Tää on kinkkinen. Nää sit taas varmaan niinku... Täällä saa 90 chemistryn taas. Nyt kaikilla on vähintään 6 chemistry. Plus Nainggolan on full chemillä. Mä en tiedä, onko tää yhtään parempi kuin se eka ratkaisu. Mä en tiedä oikeesti meinaan. Tää on vasenjalkainen, tää sopii siihen. Nää kyllä sopii paljon paremmin sille, että taas LB, Daniels RP. Ehkä mä vaihdan siihen alkuperäiseen. Mä tiedän, mä pahoittelen, tässä meni nyt vähän ehkä niin sanotusti turhaa aikaa, mutta joo. Elikkä toi, otetaan Enten vielä tonne. Nyt on 87, mutta... Tää on ehkä kaikkein paras silti. Joo, mä pidän ainakin aluksi tälleen. Ja sit on vielä 4 pelaajaa valitsematta. Sitä Bestiä edelleen haetaan. Castro, Maxwell ja... Maxwell ei auta mitenkään linkeiltä. Ja se on hitaampi kuin toi meidän alkuperäinen LB. Entäs Lorenzo Insigne? Se tois Paroloon linkin. Mutta... Otetaan Insigne ainakin vaihtopenkille, jos ei muuta. 86 rating, fine. Ja vielä lisäpelaajia, taas kerran Coutinho. Se tarvitsee sitä kokea, mutta kun mä en oikein Coutinhosta silleen välitä kauheasti tässä pelissä. Toisaalta näistä valinnoista se on mun silti paras. Sillä on Hunter plus muutenkin. Onhan sen statsit hyviä. Jotenkin se ei vaan toimi mulla niin... Oh yes! George Best, come on! Kannatti toivoa. Nyt tulee myöskin se 93 Neymar, joka tois chemistryä, mutta tää Best on mun mielestä silti. Mä haluan sen. Se on kuitenkin legenda. Että me saadaan nyt 2 legendaa. Ruud Hallit sekä George Best. Niin kuin ihan parhaimmista on legendoina. Tästä tulee oikein hyvä drafti. Best tuo myöskin chemistryä 6. Aivan mahtavaa. George Bestin legendaprofiili tulee vielä tässä, jos jotain kiinnostaa. Pelannut muun muassa Manussa, siellä se niin kuin teki isoimman, tai siis pelasi tosi paljon pelejä. Peräti 474. Ja joo, sitten on niin kuin kasoittain muun muassa. Siis tosi monessa joukkueessa kyllä pelannut. Tää on ihan järkyttävän monta joukkuetta. Anyway, otetaan vielä toi viimeinen reservipelaaja. Sitten niin kuin, on tää tiimi kasassa. Tää ei oo enää mitenkään tärkeä. Drinkwater, Coman, fine. Otetaan vaikka Coman. En mä keksi muillakaan käyttöä oikeestaan. Ja sitten nää chemistry style glitchi. Tästä oli kyllä mun paras draft niinku vähän aikaan. Täytyy sanoa siis niinku ainoa ehkä tää formation on heikko juttu. Mut Ruud Hallit ja Nainggolan myöhemmin keskustassa. Kärjessä Bale sekä Giuliano. Laidoilla Entep ja Best. Puolustus Daniels, Benatti ja Thomas sekä Dalbert ei ole yhtään heikkoa kohta, mutta tämäkin niin kuin näyttää statsiltaan oikein hyvältä. Ja maalissa Handa, ei valittamista. Ja penkiltä vielä Mkhitaryan. Bale tulee alussa tosiaan kentällä. Sitten on vielä Mertensia, Insigne, Coutinhoa, Lukasia sekä Comania. On niin kuin ainakin varaa valita. Mutta joo, niin tosissaan Klav tulee Handalle. Tässä menee aika kauan tehdä tämä draft, mutta sitten taas niinhän mulla aina käytännössä. Sitten Shadowveja. Tästä ainakin yksi. Onks mulla... Ainakin vaihdetaan näitten paikkoja päittäin. Sitten Benattia voi ottaa Shadowin tosta. Dani Alves ei tarvii Shadowia varmaan. Pistetään, ei kun niin Parolo tulee vaihtoa heti. Pistetään tolle Ruud Hallitille toi Shadow, miksi ei. Ja sit vielä Hunterit. Giulianolle ainakin. Ja sitten onks meillä vielä lisää. Tossa on Benattian on käytetty, mutta tätä ei ole vielä käytetty. Eli se vielä Baleille tästä näin, koska Bale tulee kuitenkin heti kentälle. Joo, siinä oli se. Sitten vielä manageri. Eli tännehän tulee... Tulee Calcio B, että se on prassi, joten se boostaa ainakin Giulianon chemistryä. Joten joo, kai se on onko tässä vielä fiksumpaa tää? Meillä ei ole espanjalaisia avauksessa. Entä ranskakaveri? Tää on vielä parempi. Boostaa Enthepin sekä ton meidän topparin chemistryä. Eli tästä mä otan tän Bowloadin. Tuskin sanotaan näin, mutta ihan sama. Vielä pelaat oikeille pelipaikalle, sit tää on niin kuin done.
tai ne vie player instructions, mutta kuitenkin. Siis tää tiimi, meitsi kyllä diikkaa, niin kun ei lähetä vielä peliin. Niin kun pari hyvää legendaa ennen kaikkea. Ja sitten niin kuin muutenkin Rajanain Kolanin paras kortti, sillä mä odotan, että pääsen testaamaan. Giuliano on uusi kaveri, että siinä mielessä ihan mielenkiintoinen. Ja muutenkin, siis tää kokonaisuus oikein hyvä mun mielestä. Chemistry on 95, se on ihan tarpeeksi hyvä, että en tarvii enempää. Että ei se 100 chemi ole niin iso juttu. Kyllä se vähän auttaisi, se boostaisi niin kuin noita, ne saisi niin kuin kaikki se 100 chemi boostin tuossa noista chemistry styleista. Mutta ei se ole iso juttu, että penkit tosiaan Bailey ja Mkhitaryan ja Coutinho Insigne tai Mertens, ja siinä on niin kuin sanoinkin varaa valita. Player instructionit, laitapakit stay back while attacking, CM:t ihan standardi, ja laiturit, mitä mä laitan näille, pistetään getting behind. Getting behind eikä mitään muuta oikeastaan, koska nämä on kuitenkin vaan, ei card inside, vaan getting behind. Ja sitten kärjet toi getting behind ja press backline. Joo, näin ikään on valmista. Tavoitteet tälle tiimille, ehdottomasti haluan voittaa niin kuin kolmas voitto olisi sitten putkeen. Ja joo, ei kai siinä, lähdetään katsoa miten se peleissä sitten käy. Ja päivänäkövastus tähän tuli, tässä on 4-3-3 kolmas variaatio, full laliika. Anteeksi, jos se on taas Hector-peli, niin sekä Reinakin vielä maalissa. Mut muuten laliika, eli on toti Ronaldo, toti Messiä, Suoresia, Carrasco, Enzonsi, Asensio, Alba, Inigo Martinez ja tosissaan se Reina ja Pique vielä oikeana topparina, joo. Ihan perustiimi, 88 rating, 100 chemistry. Hyvä tiimihän tuolla oli, mutta toi ei mikään ehkä kauhean hävi pelaa loppupeleissä ollut, niin kun meni parimmin saa, kun ekan kerran Rajanain Kolan pääsee läpi ja pistää myöskin palomaan. Tärkein peli pausilla, mä en sitä näytä tässä teille, mutta siis mä pistin kärkeen sen Bailey, niin kuin tuossa aiemmin puhuinkin, ja tiputin Nain Kolanin CM-ksi. Tässä George Best pallossa löytää sieltä ton hulitin sieltä Giuliano takaisin Halitille, ja Halit sitten ampuu kauniin longshotin, ja siinä on päivän tokamaali, 2-0 tilanne, ei voi valittaa oikeastaan. Tästä tulee vielä uusintaa, koska miksei, toi oli ihan jees maali. Ja vielä saadaan kolmas maali ennen puoleen loppua, että tästä näin. Tyhmä virhe tuolta, Giuliano pallossa, sieltä tekee Bale hyvä liikkeen ja Bale sitten pistää finessalle pallon ohi Reinan. Ja tilanteen 3-0. Siinä tässä mentiin myöskin vissiin puolikataululle, kyllä vain. Tässä näette vielä tilastot. Toi saanut yhteenvetomaalia kohti meitsi 7, niistä 6 maalia kohti ja 61% myöskin pallohallintaa. Sitten vaan yksi vaihto oikeastaan, eli Mkhitaryan kärkeen ton Giulianon tilalle. Tosta Giulianosta mä en niin hirveästi tykännyt loppupeleissä. Olisin voinut pistää myöskin Mertensiä kentällä, mutta mä jotenkin koin, että tässä pelissä ei välttämättä niinku mitenkään välttämätöntä. Sitten Entep tässä näin pallossa harhoittelee ihan hyvin, ja sitten sieltä Bale pelaa itseensä vapaaksi, ja Bale myöskin pistää pallon maaliin 4-0. Ja joo, ei kai siinä 4-0 peli myöskin päättyy, että joo, varsin varma eka voitto. Tästä on hyvä lähteä tokamatsiin, Ruud Gullit, Bale, ja sit yhden maalin teki Nain Kolan joo, eli niinku Bale 2, Gullit sekä Nain Kolan 1, kyllä vain. Hetkonen, miksi mä menin uudestaan? Mä ehkä näytin tota liian vähän aikaa jotenkin, en enää muista. Anyway, siis tästä tulee vielä matchcoin 869 coinsia, jos jotain kiinnostaa. Ja vielä tilastoihinkin mennään kertaalle, eli tuolla oli yksi vetomaaleja kohti meitsillä 12 ja yhteensä vetoja 13, kuten varmaan näette, tuskin te sokeita ootte. Ja ei siinä, nyt sit vihdoin viimein päästään siihen tokaan matsiin. Ja päivän toka vastustaja on tässä 3-4-2-1. Varsin outo tiimi, 60 chemistry vaan. Sieltä löytyy hyviä pelaajia, George Bestia, Ronaldo sekä Messiä. Mut noitten punaisien linkkejen määrä vaan on aika järkyttävää. Carrasco, Pogba, Fabregas ja Mkhitaryan, Musaccio. Toi venäläinen toppari, se on joku, en mä nyt muista sen nimeä, sit Veskaa en ehtinyt nähdä. Kuitenkin Hulit jälleen kerran temppuilemassa, siis se on varmaan oikeesti niin ainakin mulla pelin paras pelaaja. Se vaan, siinä on jotain niin spesiaalia, tietysti, siis sen statsitkin on ihan huikeita, mutta se häviää Rajanain Kolan niille statseissa, mutta itse pelissä se vie sen 100-0. Oikeesti, siis Ruud Gullit, ihan, siis se jotenkin se, miten se liikkuu pallonkaan, miten se on niin iso, miten se tuntuu niin nopealta, vahvalta, siltä löytyy vaan kaikki. Et Ruud Gullit oli varmaan isoin syy, minkä takia niin kun nämä pelit sujuu. Tässä George Best sitten vielä ihan loppuun syöttää Mkhitaryanille. Ja Mkhitaryan viimeistelee loppulukemat 2-0, pieni voltti siihen kaupan päälle. Kyllä kiitos, siihen päättyy tosissaan tokamatsi. Edetään sitten välierään. Ja joo, 6-0 mahdollisuudet tähän mennessä, Ruud Gullit man of the match ei ole mikään yllätys. Teki maalin, ei syöttänyt tällä kertaa, mutta se ei meitä haittaa. Että 761 match coinsia on ihan perus oikeastaan coinsimäärä. Tässä on vielä tilastot. Et mä olin kyllä tyytyväinen mun puolustukseen niin kuin tässä draftissa, että niin kuin ei paljonkaan päästetty vetoja maalia kohti. Että niin kuin molemmat sekä eka että tämä vastustaja sai vaan yhden vedon maalia kohti, ja kumpikaan niistä ei mennyt myöskään maaliin. Ja sitten välierävastustaja on tässä. Nyt siellä on hyvä tiimi. 3-5-2, löytyy parikin legendaa, George Bestia sekä Pelee.
Mertensi ja Nainggolan ja Ensonsi, Ronaldo, Iborra, Filipe Luis, Toti Pique, Karai sekä Diego Lopez. Itse asiassa toi on ihan hullu tiimi mun mielestä. Ainakin itse tykkäisin pelata ton tyyppisellä tiimillä. Ei siinä, että mun tiimissä olisi mitään vikaa, mutta kyllä toi niin näyttää mun mielestä vielä paremmalta. 88 rating, 100 chemistry oli myöskin. Raja Nainggola kuitenkin aloittaa jälleen kerran maalinteon aika aikaisessa vaiheessa, että vajaa 6 minuuttia pelattu. Hyvin samantapainen maali kuin mikä siinä ekassakin pelissä Raja teki. Ja yksi tilanteessa mentiin myöskin puoliaika tauolle. Tää oli, en mä tiedä, tasainen peli, mulla oli selkeästi pallohallit, mutta vedot oli selkeästi tasaisempia kuin mitä aiemmin. Sitten Mkhitaryan pääsee läpi ja saa just ja just niinku liuuttua tohon ja chipattua ihan kauniisti Diego Lopezin yli. Ja 3-0 maali on sitten Balein käsialaa taas. Gareth Bale kärjessä, se on se juttu oikeesti siis. Mä en alku Fifasta tykännyt Baleista oikein yhtään, mutta nykyään se kyllä tuntuu oikein hyvältä. Se on nopea, se on vahva ja näin. Viimeistely varsinkin vasemmalla jalalla on huikeeta, niin kuin näette jälleen kerran Bale maalia tekemässä. Oikealla se on aika kyllä heikko kieltämättä, 3 metrin weak foot, ja se myöskin tuntuu siltä, että se ei siellä viimeistele. Mutta kun se vasemman jalan saa vapaaksi, niin kyllä se usein on pallo maalissa. 4-0 tosissaan päättyi tämä peli. Bale 2 maalia ja Mkhitaryan Nainggola myöskin maalit mieheen. Nainggola myöskin man of the match pelasi tosi hyvän matsin tässäkin. Ja joo, ei siinä. Päästä tosiaan Futraff-finaaliin päästämättä yhtään maalia tähän mennessä. Maalisuhde on vissiin 10-0, ja tässä on vetiostot. Kuten näette, toisaalta oli paljon vetoja. Että se olisi periaatteessa ansainnut kyllä vähintään sen yhden maalin. Tosin osa noista vedoista tuli aika kaukaa, niin kuin toi koitti paljon longshotteja, mutta silti. 9 vetoa 8 maalia kohti ja 0 maalia on aika huono saldo. Ja sitten finaalivastustaja on vielä tässä. 4-4-2 hyvin standardi. Sama formation kuin meilläkin vissiin. Valdes, Baines, Corin, Alderweireld ja toi Klein. Messi, Pereira, Gündogan, Mkhitaryan, Aguero, Luis Suarez. Eli tommonen ihan kiva pikkunen La Liga toi valioliiga hybridi. Tosin toi Diego Corin saa tosi huonon kemisterin, kaikki punaisia linkkejä, se pelaa vissiin 4 kemillä, mut muuten ihan hyvää jälkeä toi saanut. Ja toi tekeekin myöskin kulmasta pelin ekan maali, että Ilkay Gündogan pääsee yläriman kautta pommittamaan. Vähän harmittavaa siinä mielessä, että meidän niin kun ei taaska pystytä voittamaan draftia päästämättä yhtään maalia. Mä en oo siihen vielä pystynyt kertaakaan. Kerran vai kaksi on voittanut sille, että kaikki pelit on ragequittejä, ja monta kertaa voittanut niin, että on päästänyt yhden maalin, mutta 0 maalia mä en onnistunut pitämään vielä kertaakaan kaikissa 4 matsissa. Ruudhulit kuitenkin toi meidät niin kuin tuossa puolen lopussa vielä tasoihin. Kaunis veto, ei siinä mitään, tässä on vielä nopeasti tilastot. Ja sitten Ruudhulit jälleen kerran asialla. Toi Pereirako se on kyllä vaan, joka kaataa. Se on myöskin Pereiran toinen keltainen, eli Pereira lentää pihalle ja saadaan pilkku aika loppuvaiheessa peliä. Hulit totta kai ampumaan itse ja pallo maaliin. Ei siinä. 2-1 tilanne ja 2-1 peli myöskin päättyy siinä. Niin voitettiin Futraft 3. kertaa putkeen. Yhteensä siis 12 pelin voittoputki. Ihan hyvin mennyt. Mä pistin tässä Ruud Hulitin kärkeen, koska mulla oli muuten vähän vaikeuksia. Niin sitten se kärjessä toi tulos. Teki ne 2 maalia, mitkä me tarvittiin. Aivan loistavaa. Tää oli tiukka matsi. Hyvä vastustaja. Ei siinä mitään. Mutta voitettiin kuitenkin. Ja kuten tilastoista nähdään, niin kyllä se niinku ihan ansaittu voitto joka tapauksessa oli. Toi oli mulla enemmän vetoja ja vähemmän myöskin pallohallintaa. Mut hei, mä oon kyllä tyytyväinen, että viime aikoina draftit on sujunut aika hyvin, että ollaan niinku palattu voittoputka. Toivottavasti pystytään jatkoon tätä myöskin jatkossa. Et 4-0, 2-0, 4-0 ja 2-1. Ei kai siinä. Lähetään vaan ne palkintopaketit sitten vielä. Eli sellainen draft sitten tällä kertaa meni oikein hyvin, tosissaan 3. voittoputken. Tää tiimi oli tosi jees, niinku auttoi tosi paljon. Ehkä jopa paras, minkä mä oon tehnyt tänä vuonna. Toki voidaan niinku puhua, että Toti Rolle, Toti Messi 2-kko olisi parempi. Mut mulle itelle tää Ruud Hulit on niin spesiaali pelaaja. Et aina kun mä pelon tällä draftissa, niin aina on käytännössä sujunut. Et mä jopa harkitsen ostavani tämän mun pääkäyttäjällä. Ainoa ongelma on, että se on 2,7 miljoonaa. Mut mä harkitsen sitä vakavasti, tää on vaan niin hullu äijä. Tää statsit on huikeet, mutta tää on itse pelissä. Tää on jotain niin spesiaalia. Mä en oo ikinä pelannut näin spesiaalilla pelaa kuin mitä Ruud Hulit on. Siis se kombinaatio, te jotka olette pelannut täällä, tiedätte mitä mä tarkoitan. Ja jos te ette, te ette voi niinku kuvitella kuinka hyvä tää tietyissä jutuissa on. Siis tää on jotenkin vaan niin hyvä. Tää osaa pelata kaikkia pelipaikkoja käytännössä. Varmaan topparinakin olisi tyylin pelin paras, niin kuin ihan valehtelematta. Ja muutenkin siis tiimi oli tosi hyvä. George Best oli ihan kiva pelaaja silleen. En tiedä, teinkö tällä yhtään maaleja, mutta toisaalta ei se haittaa, kun kuitenkin voitin. Mutta siis ainakin tää syötteli maaleja. Oho, ei pitänyt vielä mennä pois. Mä haluan vielä puhua muutamasta pelaajasta. Ja myöskin toi Raja Nainggolan oli tosi hyvä. Teki parit maalit, oli muutenkin niin kuin tosi hyvä pelaaja. Niin kuin olettaa saattaa noilla statseilla. Että sehän vie niin kuin statseissa Hulitin kaikissa muissa paitsi paceissa ja passingissa. Mutta Hulit on silti kyllä parempi itse pelissä, mun täytyy sanoa se niinku tossa sanoinkin aiemmin. Bale oli huikea vaihdosta tulossa, tai se tulee aina niinku avaukseen käytännössä heti. Ja muutenkin tykkäsin tästä tiimistä. Dani Alves edelleenkin menee mun huonoimpien totujen joukkoon. Ei niinku silleen huono, mutta silti ei niinku niin hyvä mitä odottaisi noihin statseihin nähden. Mut hei, tästä nyt palkinnot. Viime aikojen palkinnot on ollut aika roskaa. Et nyt jos jotain parempaa, niin en todellakaan ainakaan pistäisi pahakseni. Katsotaan!
Okei, okay, Rare Players Pack ja Gold Pack, eli 50 ja 5K. No tässä on saumaa. Tässä on saumaa, se Team of the Week, eikö se edelleen... Joo, nyt on maanantai, eli sen täytyy olla sama. Nyt on tiistai itse asiassa, mutta kuitenkin. Niin Ratchanain Kolanhan siellä on ja Lewandowski on, joo, tämä näytinkin tuossa alussa. Eli niin kuin paljon on hyviä pelaajia päkättävänä. Nyt please, joku walkout inform, niitä on siellä ihan törkeen paljon erilaisia, niin olisi tosi tosi sick. Tästä lähtee kuitenkin aika tää codepacki, sieltä tulee rare pelaaja, okei, kuka se on? Se on toi, ei mitään hajua nimestä, Asare, okei, 79 pace, tosi nopea kaveri. Mutta hintaa tuskin on Pro-liigasta, Gentistä. Okei, toi Food Healing, se myy ainakin jonkin verran. Niin kuin näette, 650 buyout, se menee ehdottomasti talteen klubiin myöhempään varten. Trash on aika roskaa, eikä myy sen enempää. Ja sitten Rup, mites tää äijä tuskin, joo, 600 buyout, fine. Ja vielä viimeisenä, ja myöskin vähäisimpänä varmaankin on tämä Martins, 550 buyout, joo, ei kiitos. Oi! Siellä on Hunter, aivan mahtavaa. Eli siis tämähän oli niinku 5K2, onks tää vielä Extinct? Ei ihan, mutta niinku tulee myymään 5 tonnia tyyliin heti. Eli mä vaan laitan, mä nyt pistän varmuuden vuoksi vaan ton 4900, vaikka se myös muutenkin niinku se maksimi 5K. Eli siis Hunter Chemistry Style plus Food Healing. Eli mä jään tästä pakasta voitolle niinku siinäkin mielessä, että tää on niinku yli 5 tonnin pakka. Et Hunter tuo tosta se 5K, tää Food Healing on noin tonnin, tässä on toinen tonni näissä sopimuksissa, ja näissä on vielä vähän enemmän rahaa, että joo, toi oli oikein hyvä codepacki. Et jos yhtään niinku tosta mietitään, niin tää voi olla oikeinkin huikea Rare Players Packi. Oisko nyt mitään se eka walkout tällä käyttäjällä, oisko mitään? Mä mielestäni pikkuhiljaa ansaitsen jo. 92. jakso, come on EA. Ei, se ei anna mulle walkouttia. Se antaa mulle kuitenkin parikin isompaa flairia, se on vissiin pari 84. Tää upgradeattu aseni on se eka 84. Oispa siellä joku muu, Ratchas ei voi olla, siitä on informi nytte. Eli joko Jaja Ture, joku Chris Smalling, joku tämmönen kun siellä olisi. Ei mitään hövedisiä tai mitään tällaista. Xhaka, oh Martial, noni, Martial on hyvä. Se menee suoraan tän niinku saaden parhaimpien pelaajien joukkoon, mitä mä oon päkännyt. Onko se joku 10 tonni edelleen? Vähän yli, okei. Elikkä jäätiin niinku heti tästä jaksosta voitolle. Plus niinku tottakai pidemmän päälle vielä enemmän. Pari 84, Casemiro on upgradeattu kortti, vaikka tää ei kaikki myykkää juuri mitään. A2600 pin, okei, se myy, mä olin väärässä. Pistetään sekin myyntiin, ja tosiaan toi, niinku siellä on tää Marquee Matchups Real vastaan Napoli, se on ehkä nostanut se hintaa. Tosissaan toi Martial menee myyntiin. Mites Xhaka, onks tällä hintaa? On tällä sinänsä. Pitäisikö tää myydä nyt, vai pitäisikö säästää? 84 rated kuitenkin, sillä voi olla kysyntää enemmänkin myöhemmin. Siinä ja siinä. Mulla ei kyllä ole mikään niinku tarve coinseille just tällä hetkellä. Et musta tuntuu, että mä säästän Xhakan. Se myy ehkä enemmän myöhemmin. Jos tulee vaikka joku valioliiga, itse asiassa on tulossa kohta valioliigan Player of the Monthkin, jolloin toi tulee myymään enemmän. Asenio sen sijaan, silläkin on 84 rating, joten se myisi joskus enemmän, mutta musta tuntuu, että jos mä saan tästä sen parikikoa, niin mä tyydyn nyt siihen. Et mä näen tuossa Xhakassa enemmän potentiaalia myydä myöhemmin, mutta toi Asenio, se menee myyntiin nyt. Lejuun. Meneekö tääkin parikoo? Taitaa mennä. Okei, myydään sekin, jos sit saa noin paljon. Sitten on Saponaaraa. Siellä on se Higuain Challenge, mutta joo, tässä ei enää ole mitään haippia oikeastaan. Siitä saisi vähän päälle tonnin varmaan, mutta en mä siihen tyydy vielä. Mutta ihan ok Foodraft-palkinnot silleen. Martial, Hunter ja näin. Et jäätiin niin kun saadaan heti jo yli se 15 tonnia. Ja sit pidemmän päälle vielä enemmän, kun niinku saadaan klubiin lisää täytettä. Demaio sitten vielä, 83 Physical. Sais ehkä tonnin, mut pitäisikö mun myydään Demaio pois. Se ei mikään, tai mä en siinä paljon potentiaalia myöhemminkään. Lemina sen sijaan, alle tonnin, se menee klubiin. Ja sit vielä pari pelaajaa, Silvestre, tosi hidas toppari, ei oo hintaa. Ja vieläpä viimeisenä on Ravet, 85 pace, mikä liigataan. Onks toi RSL? Mä en oo varma. Oisko se Sveitsin liiga? Mä en oo sata varma. Anyway, pistetään noi klubiin. Ja joo, on niinku tyytyväinen, sille voitettiin draft varsin selkeästi. Päästettiin se yksi maali. Se jäi vähän harmittamaan se, niinku se yhden maalin päästö, mut no. Niitä sattuu. Mut kuitenkin palkinnot. Mä oon tyytyväinen, vaikka ei walkoutteja saatu vieläkään, mut siis silti niinku ihan hyvää kamaa myytäväksi. Ja jos sä pidit tästä videosta, niin hiittaa ihmeessä tykkäysnappia. Tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä on kaikkien Foodraft-reaktion soittolista. Ja tässä joku muu video. Sä voit kikata itse molempia, tsekata jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit tuota videon kuvaksi tuolta alhaalta. Mut ei sun video on, se on moro.